No niin, hyvää päivää vaan muruseni. Tämän päivän lenkki heitetty. 2 kilometriä vaan. Ei nyt enää jaksa. Huomenna lisää. Mitäkäs teille kuuluu? Minä just ajattelin, että alkaisi keittämään aamu tai iltapäivä kahvet ja sitten laitoin asti tietysti liikkoomaan ja tiskas poikkeen. Että näin ikään. Simpsonit tullut telkkarista näkyjään ja niitä katsoen. Mutta minä toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Alkaa immeisiksi. Ja pidetään toisistamme huolta ja muruumasta päivän jatkuu. Moikka!